No menee sitten joo. Minä en tykkää, että täällä kärryy. Mä itekään täällä kärryy. No ollaan nyt sitten niin. Mähän sanon, että täällä ei ole. Mun täytyy kun mun jalka jää tuonne kenkään, mutta... Anteeksi, kun mun jalka jää kenkään, mutta... Jäikö? Niin, mutta... Tässä me joo. Jalka jää kenkään. Kamera tuli mukaan. Kato, varmasti tuo kamera. Kyllä mietii. Se ainakin pois. Arka jalaka. Joo. Pannaki.